keitetään aamusupeet tuossa. Ihan tämmöiset perinteiset pannujauhotut kahvit. Ei, kun se oli kuuma. Mennäs käsi vähän polttaa. Siinä on menossa tuoretta lasagnea, kunhan toi uuni tuosta vaan ehtii lämmetä. Voi voi näitä nykyajan littumonitoreja, kun nää niin rakennettu sillain vähän vaatimattomasti. Tässäkin semmonen tyypillinen, oikein tyypillinen tapaus näille littumonitoreille, mitä näille ole yleensä oikein tapahtuu, niin katsotaanpas nyt vähän tätä virran kulkua, miten tää täällä menee. Tässä on verkkovirtaliitin, sitten siellä on tuota, se tulee tuolta sulakkeen kautta, missä kohtaa se, niin tuossa on yksi sulake. Se tulee tuolta sulakkeen kautta ja sitten se tulee suoraan tonne häiriönpoistomuuntajalle. Siitä se jatkaa sitten eteenpäin tänne hakkurin ensiopuolelle. Tuossa on hakkurin muuntaja on tuossa. Niin, eihän tässä välissä ole mitään tuolta kun se tulee tuolta verkkoliittimeltä ja suoraan tänne häiriönpoistokuristimen kautta ja tänne, niin täällä on jatkuvasti, aina kun tässä vehkeessä on sähköt kytkettynä päällä, niin tää hakkurivirta lähtee, niin ensyöpuoli on toiminnassa ihan jatkuvasti, aina kun on virta kytkettynä. Niin ei ole mikään ihme, että tää on se piiri sitten, mikä myös hajoaa ensimmäisenä, eli tää menee vaihtoon toi toppiregulaattoripiiri tosta noin. Tässä on taas säästetty siitä tärkeästä verkkovirtakytkimestä. Jossain vähän paremmissa malleissa se on vielä verkkovirtakytkin olemassa. Ja tässä on kanssa niin tää on ihan lähestulkoon vastaavanlainen tapaus, pikkusen vaan eri lailla toteutettuna. Eli tossa on verkkovirtaliiti ja sulake ja siinäkin tää regulaattoripiiri, niin se menee suoraan sulakkeen kautta ja tossa on toi hakkurivirta lähtee ensiopuolen tavarat. Tässä vielä, tässä on vähän erilainen toi hakkurivirta lähteen, mikäs tyyppi näkeeks tossa vielä? Ei oo toppi, tää on joku toinen, mutta toi on vielä ehjä toi ensiopiiri. Mutta se on kanssa, se on jatkuvasti jännitteellinen, aina kun virta johtoo tuolla seinässä, niin, tai tässä tähän tulee liittimelle verkkovirta, niin tää on aina toiminnassa tää hakkuripiirin ensin etuaste tuolla. Se antaa tietyllä taajuudella, tuossa on toi taajuus, onko tossa ihan, no on tossa sentään joku hakkuripiiri ihan oikein, ettei ole mikään 555, että se antaa jatkuvasti pätkii sitä verkkovirtaa tälle hakkuripiirin muuntajalle ja täältä sitten muuntaja ulostuloista, täältä sitten vielä säädetään, että sieltä tulee oikeanlaiset jännitteet. Mutta tässä kortissa, niin tässä ei ole ollut ongelmalla toi ensiopiirin hajoaminen, vaan täällä on mennyt sitten noi fetit tosta noin. Täytyy vissiin vaihtaa noi kondensaattoritkin. Tässä on toi toinen puoli, niin toi on vielä ehjä, mutta tästä oli mennyt noin C5707 on mennyt. Löytyyköhän niille, olisikohan niille jotain korvaavaa? En tiedä. Mitäs täällä sitten tässä? Niin joo, tää on kanssa, tähän on vaihdettu elektrolyyttejä on vaihdettu, mutta täällä sitten oli vähän toisenlainen, no melkein lähes voisi veikkaa, niin kun tää on vähän eri tavalla toteutettu, mutta tää on sitten vastaavasti, täällä oli toi fetti tosta noin, siitähän ei tietenkään löydy tollasta mistään oikein mallista fettiä, tossa vähän rujosti irrotettu toi piiri, mutta sen saa vielä, jos oikea piiri löytyy jostain, niin sen saa kyllä
korjattua. Tämä on oikeastaan semmoinen kaiken kattava katsaus, mitä näissä littunäytöissä on. Sitten jotenkin kylmä katodit paukkuu niistä rikkiä, että niitä saa tietenkin vaihdettua. Tämä oli sitten, niin tässähän mä oon tuolta näkyy, kun mä oon irrotellut noita komponentteja. Siinä on haiskeli, mistä tää on ihan, tässä on ulkopuolinen DC-syöttö tulee tuonne 12 volttia. Mä ihmettelin, missä se on oikein oikosulussa, niin kun mä olin kaikki melkein elektrolyytit tosta jo irrottanut, niin ei tässä mitään muuta enää ollut mahdollista, muuta kuin sitten tämä pääpiiri. Tää, yleensä näistä näkyy täältä piirilevyn taustapuolelta, kun se on tummentunut voimakkaasti, mutta tämä on ihan oikosulussa toi pääpiiri, että tällaista prosessoripiiriä en mä tuommoista rupea vaihtaa enää, että se on näin kotioloissa vähän turhan hankala homma, kun ei ole kunnon vehkeitä. Tää on ihan suttoja sekuntaa, tälle ei tee mitään. Tostakin voisi ottaa ton regulaattoripiiri talteen kyllä, mutta ei toi mikään regulaattoripiiri, kun toihan on tasajännitteen säädin. LM2596S näyttäisi oleva. Onko se -3.3 volttia, kun se tuottaa toi tosta päämerkinnästä voisi päätellä. Mutta tämmösiä nämä on nämä littunäytöt. Olisi niin yksinkertainen juttu laittaa siihen. Kannattaa melkein näiden littunäyttöjen kanssa, niin kannattaa ihan ottaa se töpseli irti sieltä seinästä, kun tulee monta vuotta lisää elinaikaa näille vehkeille, kun muistaa sen sähköjohdon vaan kytkeä pois, että ei tule sähköä tälle tälle hakkurivirta lähtee ensiopuolelle kamoille, niin kestää huomattavasti pitempään.